Kai se lähtee siitä, että kuulee niin paljon hyviä tarinoita ja on aika lähellä sitä tosielämää, mitä oikeasti tapahtuu, niin sitä kautta se on suhteellisen helppo valinta, plus se, että toimittajat kirjoittaa työkseen, niin siinäkin ei ole kauheita kynnystä niiden sanojen käyttämisessä. Toimittajilla on tietysti se jotenkin semmoinen ammattimainen kyky tuottaa tekstiä ja käsitellä sitä, ja jolloin sitten hyvin helposti se loksahtaa myös niin kuin kirjailija-asentoon ja varsinkin sitten esimerkiksi dekkarimuotoon. No, kyllä ne pysyy automaattisesti erillään, koska toimittajana oot töissä siinä tiedotusvälineessä ja kirjoitat totuutta, mutta sitten kun tehdään kirjaa, niin se on ihan puhdasta fiktiota ja siinä saa kuvitella ne tapahtumat. Ne on tavallaan aika hyviä vastapainoja toisille. Siinä mielessä ne menee kyllä sekaisin, että niin kuin mä sanoin, että mä käytän toimittajana kuulemiin, ripottelen sellaisia juttuja, mitä mä en ole voinut käyttää toimittajan työssä, niin mä ripottelen niitä sitten sinne ehkä kirjaan. Ne on tosiaan niin kuin sillä tavalla rinnakkaiset ja saumallisesti yhteenliittyvät. Kirjoittaako rikostoimittajataustaiset dekkaristit tyypillisesti realistisempia tarinoita? Kyllä mä luulen, että se jotenkin, kun sä tiedät, miten se oikeasti menee, niin ehkä se vähän rajaa sua ja se vähän pitää sua aisoissa, että sä ajattelet, että tämä menee ihan överiksi, jos mä nyt. Että kyllä se jonkun verran varmaan näkyy siinä. Onko sitten haittapuolia, että on toimittaja ja kirjoittaa dekkareita? Mä uskon, ehkä ainoastaan siinä, että tosiaan joskus jos kirjoittaa jotain vähän vapaampaa, niin ehkä rönsyily vaatii vähän enemmän työtä, että lähtee sitten, kun se tosiaan se toimittaja minä pitää vielä sitä vähän aisoissa. Siinä voi tulla, ainakin itsellä on huomannut sellaisia pulmia välillä, että sä keksit jonkun hyvän idean tai hyvän käänteen, mutta sitten astuu se realismi pakko siihen päälle ja sitten toteat, että no ei tätä nyt oikein voi tällaisena käyttää, sitten sitä pitää kehittää edelleen.